näytän tässä, miten lisätään uusi liikuntapaikka pistemäisenä kohteena. Ja oletuksena on nyt se, että käyttäjällä on käyttöoikeudet oman kuntansa liikuntapaikkoihin. Ja tässä tapauksessa käytetään nyt tässä oletuksena Konneveden kuntaa. Etsitään se oma kunta ensin täältä kartalta. Tuoltahan se rupeaa löytymään. Ja zoomataan ensiksi siihen niin kuin oletusetäisyyteen, mistä nähdään nyt suurin piirtein se oma kunnan alue sitten siinä. Ja uuden liikuntapaikan lisääminen lähtee täältä vasemmasta alakulmasta. Lisää uusi liikuntapaikka, tämmöinen punainen plusmerkki. Ja sitten valitaan täältä liikuntapaikkatyyppi. Ja nyt kun on pistemäinen kohde, niin vaihtoehtojahan on tietysti hirveän monta. Ja otetaan tästä nyt vaikka tämmöinen liikuntapaikkatyyppi, että pallokenttä löytyy täältä. No nyt voi ajatella, että onko kenttä nyt alue vai piste, mutta tässä tapauksessa tämmöiset kentät ja vastaavat ne on lisätty pisteen. Siinä on semmoinen kuvaus tuosta liikuntapaikasta sen liikuntapaikkatyypin alapuolella. Ja sitten kun on oikea liikuntapaikka valittu, valitaan OK. Ja tässä näkyy vaihtoehtona, että kartta täytyy zoomata lähemmäs. Eli se tarkoittaa sitä, että ollaan vielä vähän liian kaukana kartalta siitä kohteesta, minkä se ollaan lisäämässä. Etsitään täältä sopiva paikka, eli mennään tänne vaikka tuonne lisäämään se kenttä, eli lisää kartalle. Ja sitten hiiren osoittimen alle tulee tämmöinen sininen piste. Se voidaan sitten laittaa siihen kohtaan, missä kenttä halutaan lisätä. Ja napsautetaan hiirtä. Sen sitten sanotaan, että voit rahata pistettä kartalla ja voit muokata geometriaa myös myöhemmin. Eli jos nyt sattuu sillä tavalla, että et ole laittanut sitä ihan oikeaan paikkaan, niin sitä voi tästä hiirellä tällä tavalla siirrellä. Ja laittaa sen sitten siihen paikkaan, missä se oikeasti kuuluu. No nyt otetaan, että se on tuossa, missä se on tällä hetkellä. Ja napsautetaan valmis. Sitten päästään siihen perustietojen syöttämiseen. Tässä näkyy useita vaihtoehtoja. Nyt oletetaan, että liikuntapaikka on toiminnassa. Vaihtoehtoja ja muita sitten poistettu käytöstä väliaikaisesti suunniteltu ja vedossa. Nyt oletetaan, että tämä on toiminnassa oleva liikuntapaikka. Ja sitten laitetaan siihen suomenkielinen nimi. Eli tässä nyt taas oletetaan, että tehdään tämä homma suomeksi. Mutta siellä voi myös lisätä sitten ruotsinkielisen nimen tuonne, jos sillä on sillä paikalla sellainen nimi. Laitetaan vaikka, että testipallokenttä. Pakollinen kenttä on, pakollisia kenttiä on nuo tuollaiset punaiset kentät, missä on sitten vielä lisäksi tuo tähti. Eli tässä näkee, mitä muita tietoja ne voi lisätä. Omistaja voi olla kunta tai joku muu taho. Tietysti jos ei ole tietoa siitä, kuka se omistaja on, niin sitten voidaan ottaa, että ei tietoa. Ja ylläpitäjä on sitten taas valittavissa täältä. Eli jos tuot kunnan liikuntapaikkaa lisäämässä tänne, niin sitten tiedät, että minkä omalle kunnan osastolle tämä homma kuuluu. Laitan nyt ei tietoa tuohon. Ja sitten katuosoite tulisi olla se, missä osoitteessa tuo kyseinen liikuntapaikka sijaitsee. Jos tiedetään tarkka osoite, niin siihen laitetaan vaikka semmonen. Mutta jos ei ole tarkalleen tiedossa, niin sitten laitetaan lähimahdollinen osoite siihen. Tiettyjä tapauksia voi olla, että pistemäisellekään liikuntapaikalle ei ole saatavissa minkäänlaista katuosoitetta, niin se käsitellään sitten eri ohjeissa. Mutta tässä neuvotaan nyt, että laitetaan se lähin katu, mikä siinä on paikan päällä. Ja postinumero on sitten sen alueen postinumero, missä se liikuntapaikka sijaitsee. Ja kunta on kunta, joka hallinnoi kyseistä liikuntapaikkaa. Tässä tapauksessa sehän on Konnevesi.
nyt ollaan nämä pakolliset tiedot syötetty, niin silloin tänne tämä tallenna painike aktivoituu ja tämän liikuntapaikan tallentaa. Eli tässä on yksinkertaisuudessaan uuden liikuntapaikan lisääminen ja niiden liikuntapaikan perustietojen syöttäminen.